kaverista kiinni. Ja on hyvä merkki se, että taistellaan. Sitten Siira pyöräyttää selän takaa sinne kulmaan. Ja kukas muu siellä on pyörittelemässä? Kovanen levittää. Sitten Kaerloa. Ja kanttaa, jättää siihen taakke. Henttonen levittää. Kovanen. Ja menee! Ja Kovanen vetää! Ja Hiltusen Aleksi yrittää peittoa. Menee peitosta läpi. Ja sitten siellä on pari kappaletta muutakin. Teräsmiestä. Ja niistäkin ohi. Ja on armoton pyssy Kovasella. Ja kotijoukkue siirtyy. Kimppuunsa, hyvä kääntö Lahdelle, Lahti Himmoselle vasempaan laitaan, Kovanen tulee oikealta, hakee vielä syöttää taustalta, Mattila, ihan Mattilapa laittaa sitten melko tyylikkään rystylitsarin maalin yläkulmaan. Saku jääpalloa pelaisi, se on pieni liike, mutta on kyllä todella vihainen, todella tarkka laukaus. Tässä Kovasen syöttö, joka jää matkalla ja sen jälkeen Jere Mattilalta kyllä. Laukauksen pallo maalin eteen, sieltä Kanerva sen kaivaa viereen Johanssonille, Johansson Liposelle, tyhjä maali, Liponen nostaa ja nostaa kyllä tyylikkäästi, se on niin määrän mittainen, että tuota ei vain yksinkertaisesti pysty puolustamaan rikkomatta. Hattu päästä tuolle Vili Liposen suoritukselle, näitä on varmasti treenattu puolesta kentästä maalikatolla ja niin edespäin. Kuitenkin nappaa tuosta rantaa perään sitten Kivilehto ja Henttonen, ja niin on Joni Henttonen niminen muuri nyt vastassa Kivilehtoa, ja sitten vetopaikka Henri Johanssonilla, sen torjuu Toriseva. Kuorpeen ensimmäinen vaarallinen tilanne tähän erään, Krumins laukoo maalin. Näin, ensimmäisen kerran saadaan tänä iltana Nokian jäähallissa soimaan fanfaret ja valoshowt kotijoukkojen maalin merkiksi. Se on Moritz Krumins, joka tämän KRP:n avausmaalin tähän toisen erän alkaiseksi tällään. Ja kyllähän nyt ihan...